Presens kertoo siitä, mitä teemme milloinkin. Jos povaan tulevaisuutta, sitä käytän silloinkin. Kielioppi helpottuu, kun hahmottuu, miten verbit taipuvat. Miten verbit taipuvat. Minä, sinä, hän tai se, me, te, he tai ne. Passiivissa tiedetä ei tekijää. Minä, sinä, hän tai se, me, te, he tai ne. Opettelen nämä, niin kai selviää. Miten verbit taipuvat. Miten verbit taipuvat. Imperfekti kertoi, mitä joskus puuhailtiin. Uskoin sen, kun opettaja kerran sanoi niin. Itsenikin yllätin, kun ymmärsin, miten verbit taipuvat. Miten verbit taipuvat. Minä, sinä, hän tai se, me, te, he tai ne. Passiivissa tiedetä ei tekijää. Minä, sinä, hän tai se, me, te, he tai ne. Opettelen nämä, niin kai selviää. Miten verbit taipuvat. Miten verbit taipuvat. Perfekti on ollut aina tosi kätevä. Äidinkielen kokeessa olen saanut päteä. Niinpä päden vieläkin, nyt tiedänkin, miten verbit taipuvat. Miten verbit taipuvat. Minä, sinä, hän tai se, me, te, he tai ne. Passiivissa tiedetä ei tekijää. Minä, sinä, hän tai se, me, te, he tai ne. Opettelen nämä, niin kai selviää. Miten verbit taipuvat. Miten verbit taipuvat. Pluskvamperfektiä pitkään olin tankannut. Sitä väsymiseen asti ope oli ankannut. Sitten kaiken unohdin, vain kunnes kertasin. Miten verbit taipuvat. Minä, sinä, hän tai se, me, te, he tai ne. Passiivissa tiedetä ei tekijää. Minä, sinä, hän tai se, me, te, he tai ne. Opettelen nämä, niin kai selviää. Miten verbit taipuvat. Miten verbit taipuvat. Miten verbit taipuvat.